nyt. Tässä videossa me maistellaan eri marjoja! Okei, No niin, lähdetään. aloitetaan. Sitten eka vadelma. Vadelmat. Mm. Nom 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 5/5 nom. on sika hyvä. Joo. Joo. Nyt Okei, seuraavaksi musta marja. viinimarja. Noniin. Ihan kuin jotain... Ota. Ihan kuin jotain... Ihan kuin jotain... Scarface. Okei, Karviainen. seuraavaksi karviainen. Onkohan näissä karvoja? Noniin. Ei huono. 3/5. Hyi. Ja viimeisenä potkumarjat. Nyt maistetaan sitten oikeasti punaviinimarjoja. Joo, äsken oli vaan hauska. Tänne ei edes ollut hauska. Eikö ne ollut myrkyllisiä? Eikä ne sitten ollut oikeasti myrkyllisiä? En tiedä.